saatana olkoonkin hiljaa. Nyt pitää kuunnella, kun täällä on semmonen saatanamoinen hälinä, että kukaan ei saa mitään. Fientää, ei kukaan fientää. Niin. Mistä sitä radiomusiikkia? Se on muuten jännä, mutta teemme. Mistä nää? Me teemme. Mä oon vielä ollut. The wild animal is feeding. Look at his dinner. The male antelope. It consumes at least 2,000 köttbullar per day. There is some small predators on the move. I can show you a lesson. Ei te vittu mei sun takia saatana mikään vitun parturi ei tätä ympäri kaupunkia. 3 mennyt ohjaa saatana. Voidaan mennä suoraan Turkuun. Näytän mihin Muhonen voi tunkea Teams-pyrittiinsä. Muhonen on yleisöttävyyden listaa. Herra pääjohtaja, Mikä päivä on? On ihmiskunnan eli. Se ihmiskunnan pohja. Sori rontit. Mä en vihaan sun kaltaisia ihmisiä. No voi nyt. Espanja. Hollanti. Espanja. No, mä kysyn sulta Aleksi. Jos Hollanti voittaa, niin miten se vaikuttaa rehellisesti sun elämään? Niko Fajalla on iso veto Hollannin puolesta. Elikkä ei millään tavalla. mutta voi niin- Ja Hema, millä tavalla se vaikuttaa? Periaate. Elikkä ei millään tavalla. Ja Muhonen, sä voit haistaa You really ready yet? Niin piilossa viidakko, temppelin nahassa räni.